Maata näkyvissä festarit tulevana viikonloppuna Turussa. Flame on mukana paikalla raportoimassa kuvien ja tekstien ja uutisten ja videoiden kautta, mitä sillä tapahtuu. Eli jos sä et pääse tuleen Turkuun ensi viikonloppuna, niin ei muuta kuin tänne Flamein sivuille sitten kattelee ja elää mukana. Lähes live feedia, ihan niin kuin reaaliaikaista raportointia ei tule tietysti kestää ehkä monta minuuttia jopa tapahtuman jälkeen aina kun jotain tulee meille online, mutta ei muuta kuin sinne messiin, tänne messiin. Ihmettelen sitä, että kuin siistit festarit on taas tulossa.